No niin, terve taas. Eli tässä on ne lohet, mitkä saatiin tuolta Samuselahden lohilaamelta, sitä Juvalta. Ja nyt olisi tarkoitus tehdä happokypsentää tästä yksi viile, eli tämä viile, mikä tässä on. Eli se laittaa sitä sitruunaa ja sitten limeä ja rosepippuria sitten niin kuin makuaantoa. Eli nämä kypsyttää sen kalan. Ja se ei nyt tarvitse olla kuin sen tunnin verran, niin se on valmista syötäväksi sitten. No, tämä on tarkoitus laittaa sitten savustuspönttöön huomenna. Eli tänään laitetaan siis se suolaa se jo ja huomenna tuohon savustukseen. Ja nämä vileet menneet sitten vakuumikoneen läpi ja pakastimme. No näistä minulla se roippeesta on tarkoitus keittää kalalientä huomenna. Ja nyt kun meillä on ne verkot järvessä ja sieltä varmasti tulee sitä haukea, niin sitä keitetään sitten kalakeitto ja tuohon liemeen, niin se antaa sitten vähän makua siitä, kun se on rasvainen kala tää lohi kuitenkin. Saa siitä sitten. Mutta se pitää tietysti vaan toivoa, että kalaa tulisi sitten haukea. Tässä viipaloja nyt sitä kalaa siihen. Ja tuo sitruunalle tuolla hapotellaan sitten. Se on pieniksi paloiksi vaan tuosta. Appetit. No niin, se on siinä, kun jääkaappi vaan.